Hyvä Luka. Alusta asti. Hienosti. Siitä lähtee kunnolla kiinni. Kunnolla kiinni. Tiukka ote. Loppuun asti, Luka. Toisinpäin, Luka. Kärry. Ja sitten mä olen yksi. Ottelu 2-2-2. Eli Jönsson, Kirmanesko, Kalle Kudas, Viesko Voile. Matto yksi. Luka Valpana, loppuun asti, pie kiinni! Matto yksi. Luka, mitä teet vielä loppuun asti? Valpana! Valpana, Luka, loppuun asti, hienosti! Nyt pukkaa siitä! Pietä kiinni! Älä irrota! Luka tarkkana! Tarkkana, Luka! Muista, mitä opetettu! Hienosti! Hyvä Luka! Hyvä Luka! Hienosti! Jee, jee! Ottelu numero 223, Kasperi Miettinen, Lapin.